Alright. Tosiaan hei, tervetuloa katsomaan uutta videoa. Ja tällä kertaa meillä on tämmönen vähän höpinä video taas, meidän Pokemon Go:hun on tullut uusi tämmönen viikonlopun kestävä päivitys. Elikkä tää siis alkaa tänään 5. päivä ja loppuu tossa 8. päivä, mikäli mä olen oikein ymmärtänyt. Niin meillähän oli vähän aikaisesti Pokemon Go:ssa niin tää vesipokemonien tämmönen tapahtuma, milloin niitä löytyi niinku enemmän joka puolelta. Nyt on vuorossa sitten grass-tyypin, elikkä ruohotyypin Pokemonien päivitys. Ja niitä pitäisi löytyä nyt tämän viikonlopun aikana enemmän. Ja tässä on samaan aikaan huhuja. Meinaan viimeksi, kun siinä oli se Magikarpin kuva siinä päivityksen kuvassa, niin tuli Shiny Magikarppi. Ja nyt siinä on ollut Bulbasaurin kuva. Sitä mietit, onkohan mahdollista löytää Shiny Bulbasauria ja sitä kautta sitten Ivysauri ja Venusauri Shinina. Mutta tosiaan siitä ei vielä mitään varmuutta, että se selviää meille sitten tämän tapahtuman aikana tässä viikonloppuna. Mutta tosiaan nyt kun tämä tapahtuma tässä on menossa, niin ei pitäisi olla tupla XP:tä, eikä pitäisi tulla tuplana Stardusta, ja sitä ei ainakaan ole konfirmattu. Mutta luret kestää 6 tuntia tämän päivityksen aikana, että jos olette jossain paikassa, missä on niinku Pokestoppe, nyt kannattaa laittaa niitä lureja. Ja varmasti tamperelaiset ihmiset tullaan varmaan näkemään toisiamme nyt tuolla TV2-puistossa, vai hetkinen, Pikkukakkosen puistossa korjaan. Niin tullaan varmaan näkeen siellä, että mä ajattelin mennä viikonloppuna siellä käymään, kun on tää päivitys. Mut tosiaan hei, pokemoneja mitä löytää nyt enemmän kuin normaalisti näitä ruohotyypin pokemoneja, niin mulla on tossa lista, niin mä ajattelin, että mä luen teille koko listan läpi. Elikkä ihan perus Bulbasaur, Ivysaur, Venusaur, sitten Oddish, Gloom ja Villeplume, ja sitten Bellsprout, Weeping Bell ja Wigtripel, sitten Exekute ja Exekutor. Tangela on yksi, mikä löytyy nyt enemmän, tai paljon enemmän pitäisi löytyä. Ja sitten Chikorita, Bayleaf ja Meganium, niitä löytyy kans. Ite mä oon kaikista niiden kiksistä sitä Bulbasaurista, meillä mulle ei vielä ole Venusauria. Niin nyt kun saisi parit Bulbasaurit kiinni, niin ei olla enää hirveän kaukana Venusaurista. Ja sitten vielä Hoppi, Skiploom ja Chumpluffi ja sitten Sunkerni pitäisi löytyä. Ja sitten joku on heittänyt niinku huhua, että Celebi olisi mahdollisesti tämän päivityksen aikana, tässä viikonlopun aikana. Mutta se nyt on semmoinen huhu, että sitä ei vielä tiedä, että Celebihän on siis rare Pokemon tästä generaatio kakkosesta. Mutta olisi se siisti, jos se lisättäis. Mutta en mä sitä kumminkaan tulisi löytää, niin mä en usko, että se on nyt tässä päivityksen aikana tässä edes mahdollista saada. Mutta se selviää meille tämän viikonlopun aikana, kaikki selviää vähän paremmin meille viikonlopun aikana. Mutta tosiaan mä ajattelin, että selvitetään teille vähän tätä videolla, kun teitä aina kiinnostaa, tekin tietä... Kun teitä aina kiinnostaa nämä uudet päivitykset, ja mä tiedän, että osa teistä ei ymmärrä englantia hirveän hyvin, niin mä ajattelin, että aina suomennetaan sitten teille näitä. Mutta tosiaan tämmönen päivitys nyt tämän viikonlopun aikana, eli alkaa nyt 5. päivä ja loppuu 8. päivä. Nytten tosiaan on 5. päivä ja kello on 13.33. Ja ainakaan vielä ei ole se päivitys niin kuin julki, ainakaan mulle ei näy mitään, että olisi. Se saattaa hyvin olla, että mä en ole käynyt tuolla pyörimässä. Mutta hei! Tosiaan tämmönen video tällä kertaa, kuvataan teille hunttivideo tässä viikonlopun aikana ja otetaan sitten teille, koitetaan saada se mahdollisimman nopeasti teille ulos. Ja siinä sitten arvotaan se matkailuturi, meillä mä viime videossa unohdin, että pahoittelut siitä. Mutta tosiaan hei, tämmönen pieni jutteluvideo, että tämmönen päivitys tällä kertaa. Tosiaan onnea etsintöihin, kertokaa ihmeessä alas sitten, jos olette löytänyt jo jotain siistiä. Tai jos löydätte, niin tulkaa ihmeessä kommentoimaan tähän videoon. Ja tosiaan näin. Mut hei, mikä te tykkäsit, muistakaa ihmiset tää videolle peukku, jos auttoi teitä jotakuta, joka ei vielä tiennyt tätä asiaa, että tämmönen päivitys nytten on. Mut ei mulla oikeastaan muuta, mennään ensi videossa, vaan morjes!